syksyn maastojuoksukausi sitten näitä huippu-urheilijoita palvelee? No, maastojuoksu kuuluu enemmän tämmöiseen peruskuntovalmennukseen, peruskestävyysvalmennukseen, ja se palvelee sikälikin paremmin, että on paljon helpompi ja luonnollisempi siirtyä maantieltä radalle ihan valmennuksellisista syistä. Myöskin vältetään loukkaantumisia, yliresitystiloja, kun jos toukokuussa jostain pehmeillä alustoilla ja kuitenkin pitäisi harjoitella radalla, niin se alustavaihtelu, liikavaihtelu ei ole hyvä. Ja maailmalla niin maastojuoksukausi päättyy aina maailmanmestaruuskilpailuihin, maastojuoksu maailmanmestaruuskilpailuja, ne on pidetään maaliskuussa. Sen jälkeen ruvetaan valmistautumaan ratakauteen. Ylhäisessä yksinäisyydessään Anne-Mari Sandell viimeisellä kierroksella, samoin toisena Maija Kukkohovi saa juosta tällä hetkellä vielä yksin. Sieltä nimittäin ovat lähestymässä Tiina Viitanen ja myöskin numero 5 Mario Venäläinen on noussut mitalitaisteluihin mukaan, samoin kuin numero 8 Anne Siltala. Myös numero 4 Erja Ervonen on hyvin noussut esille, 31 Päivi Luostarinen ja numero 7 myöskin Sari Salminen, joten kyllä tässä muista mitaleista vielä taistellaan kovasti. Kyllä tulee kova kamppailu, että mielenkiintoista nähdä, miten Mario on kauhean hyvä maastojuoksija ollut, vaikka oli viime vuonnakin viides, mutta kyllä pistäisin tässä vaiheessa Marion puolesta aika paljon ropoja likoon. Hän on juossut täysin oman juoksunsa, tullut koko ajan siellä taustalla pääryhmässä. Ei ole revitellyt turhan aikaisin, nyt on viimeinen kierros ja mitaleiden ratkaisun aika. Ja tässä vaiheessa myöskin Mario Venäläinen on nousemassa esille, samoin kuin Anne Siltala. Tämä loppu on tässä lievää alamaata ja tässä on tietysti aika vaikea ottaa kovin pitkiä eroja kiinni. Sitten kun lähdetään tämän nypykän jälkeen menemään alaspäin. Niin. Eli tässä nousussa olisi melkein tuo kiinniottaminen tapahduttava. Kyllä. Ja kyllä sieltä näyttävät koko ajan hieman Tiina Viitasta lähestyvän Venäläinen ja Siltala, mutta eroa on kuitenkin vielä tuollaiset 15-20 metriä. Vuotias Anne-Mari Sandell ottaa siis neljännen perättäisen mestaruutensa naisten sarjassa. Ajatella, hän olisi voinut kilpailla kaikki nämä vuodet vielä juniorisarjoissa. Mutta täällä tulee sitten taistelu näistä muista mitaleista. Maija Kukkohovi edelleen kiinni kakkostilassa ja Tiina Viitanen kolmannessa tilassa, mutta Mario Venäläinen askel askeleelta kuitenkin lähestyy Tiina Viitasta. Vetää perässään siinä Anne Siltalaa. Joten kyllä Tiina Viitanen tässä vielä aika tiukalle joutuu. Seuraavaa ryhmää vetää numero 31, Päivi Luostarinen, Lahden urheilijat. Anne rupeaa jo Marjolle jäämään ja on mielenkiintoista tämä Marjo ja Tiina taistelu. Tässä vaiheessa on vielä vaikea sanoa, saako Marjo kiinni. Jos nyt Marjon Venäläinen tässä mitaleille yltäisi, niin se olisi hänen ensimmäinen naisten sarjan maastomitalinsa. Kyllä, ja hänellä on hyvä nähdä, että hänellä on juoksu kulkenut näin hyvin, että viime talvena Marjo satsasi aika paljon, oli Keniassa leirillä ja kuitenkin oli aika tukkoinen koko kesä, että oli hiukan niin kuin ylirasitusta. Ja nyt Marjo askel on hyvä askel ja tämä osoittaa hyvää peruskuntoa kasijuoksijalle. Ja siinä maaliin tuli tietysti nyt jo aivan ylivoimaisena voittajana Anne-Mari Sandell. Ja saadaan odottaa toista minuuttia, ehkä puolisentoista minuuttia, ennen kuin sieltä seuraava tulee. Anne-Mari Sandell ottaa näin neljännen perättäisen Suomen mestaruutensa naisten sarjassa. Hän saa rauhassa katsella ja rauhoittua odottaa seuraavia mitalisteja. Saadaan tuo hökkeli pois tosta. Ja Anne-Mari Sandellin 19.23 oli tänään Anne-Mari Sandellin voittoaika. Muita ei vieläkään näy. Anne-Mari on kohta ollut minuutin verran maalissa. Sieltä tulee sitten Maija Kukkohovi, lähestyy stadion aluetta. Ja Mario Venäläinen on nyt
kolmantena tällä hetkellä. On ohittanut Tiina Viitasen. Täältä tulee Kukkohovi ja sitten hänen peränsä sieltä tiukasti. Marja aloitti kirisen vähän liian myöhään. Kyllä. Hänellä olisi kyllä, kyllä Tiina Viitanen on siinä joutunut antautumaan ja Marja on venäläinen. Tiukasti tikittää kohti kakkostilaa, mutta ei taida aivan ehtiä. Näin sieltä toiseksi tulee Kukkohovi ja kolmanneksi venäläinen. Maija Kukkohovi ottaa tänään kakkostilan ja Marjo Venäläinen on kolmas. Neljänneksi juoksee Anne Siltala ja viidenneksi joutuu antautumaan Tiina Viitanen. Tiina, joka pitkään oli kolmannessa tilassa kiinni. Kuudennesta tilasta käydään myöskin tiukkaa taistelua. Siellä on Erja Ervonen, joka joutuu kuitenkin antautumaan. Kuudenneksi juoksee Päivi Luostarinen. Seitsemäs on Erja Ervonen. Kahdeksanneksi numero 44, hän on Sari Koivu, Maria Mahti. Yhdeksänneksi juoksee Sari Salminen. Kymmenenneksi numero 33, hän on Mia Veikkanen. Näin kymmenen parasta maalissa. Ja mikään yllätyshän tämän kilpailun lopputulos ei tietenkään ollut. Anne-Mari Sandell voitti niin ylivoimaisesti juuri kuin uskoimmekin. Ja myöskään muut mitallistit eivät päässeet meitä tällä kertaa yllättämään, mutta nyt Anne-Mari Sandellin haastatteluun. Anne-Mari Sandell, onneksi olkoon. Minkälaisesta harjoituksesta tämä tämänvuotinen kilpailu sitten kävi? No se oli semmoinen ihan tasavauhtinen kova, että ei mitään kauhean tsemppiä ole mennä täysillä. Että kuitenkin toista on niin paljon jäljessä siellä. Mitä tämä kertoo sinun tämänhetkisestä kunnosta? No mä en osaa tästä sanoa, mutta kyllä harjoitukset on näyttänyt, että ihan hyvin pitäisi olla. Miten tuo kunto on siirrettävissä sitten radoille tällä kaudella? No toivotaan, että hyvin menee. Mä oon nyt yritän radalla treenata, vaikka on ollut kylmät ja kamalat säät, mutta se on pakko aloittaa, että kun kuitenkin ulkomaillakin toiset aloittaa. Ja maastot on vähän myöhään täällä Suomessa, mutta kyllä harjoituksesta menee. Minkälainen kilpailu- ja harjoittelukalenteri tässä on ennen Ateenaa? No, mun pitäisi tuossa toukokuun lopulla alkaa ensimmäiset ratakisat Euroopassa jotain ja Suomessa sitten kanssa ainakin Paavo Nurmen kisat ja maailmankisat nyt alustavasti. Ja onko vielä tehty minkälaisia suunnitelmia tai matkavalintoja Ateenan suhteen? No ei oikeastaan, en mä ihan varmasti saa sanoa. Hyvä, kiitos ja onnea alkavalle kaudelle. Yes. Siinä näette, kuinka ylivoimainen Anne-Mari Sandell tälläkin kertaa oli. 1,5 minuuttia siinä eroa Maija Kukkohoviin tuli. Maija Kukkohovi tänään toinen, Marjo Venäläinen kolmas. Maileri-lista jatkuu, Anne Siltala neljäs, Tiina Viitanen viides, sitten Päivi Luostarinen, Erja Ervonen joutui luovuttamaan nyt neljännen tilansa, sijoittui tänään seitsemänneksi, Sari Koivu oli kahdeksas, sitten Sari Salminen, Mia Veikkanen, Maria Söderström, Mariana Lahtikoski, maantiejuoksun Suomen mestari oli 12, maratonari Anne Jääskeläinen 13, maileri Venla Saarelma 14, sitten Päivi Friari 15 ja hiihtäjä Anita Nyman 16. Lista jatkuu Sari Koskinen, Elisa Maimonen, Anmari Hakola ja Seija Reko vielä 20 parhaan joukossa. Täällähän on jo juostu pari matkaa ennen tätä naisten kilpailua ja seuraavaksi siirrymme niiden tunnelmiin ja palaamme taas tänne suoraan lähetykseen, kun miesten 4 kilometriä on alkamassa. Vuorossa miesten 12 kilometriä, joka on saanut lisää mielenkiintoa, kun muun muassa Ville Hautala kuvassa tässä näin on
lähdössä tälle matkalle mukaan. Alun perin hän luultiin Villen juokseva lyhyempi matka täällä, mutta hän on mukana tällä matkalla ja taistelee Suomen mestaruudesta, kuten myöskin Harri Hänninen, joka keskittyy tällä kaudella ratajuoksuihin maratonin sijasta. Mukana on myöskin mestaruutta puolustava Visa Ortenvuori, joka on kysymysmerkki. Visa Ortenvuori tässä näin. Hän voitti siis Suomen mestaruuden vuosi sitten. Hän on hieman tällä hetkellä kysymysmerkki. Saattaa olla kova. Yleensä hän Visa on kova silloin, kun hän lähtöviivalle asettuu. Kyllä, melkein jos maantiekilpailuunkin, kun Visa ilmestyy, niin kyllä silloin aina voitto on, niin kuin voi odottaa Visalta. Että hänellä on vähän ollut tämmöinen vaihteleva kausi nyt keväällä, mutta aina erittäin vahva maastossa. Mukana ovat myöskin pari vuoden takainen Suomen mestari numero 2, veli-Matti Ranta. Numero 4, Petri Kuusinen. Hänet voidaan laskea ennakkosuosikkien joukkoon. Samoin numero 55, Juuso Rainio. Kuten myöskin numero 93, Markku Hildeen. Mielenkiintoinen juoksu tulossa. Ja ennen kaikkea Ville Hautalan ja Harri Hännisen kaksinkamppailuhan tässä etukäteen odotetaan. Ville Hautala joukkoa lähtee heti siellä vetämään perässään Markku Hildeen. Eli ennakkosuosikit nuo kärkipaikat miehittävät. Kyllä, ja tämä on tosiaankin mielenkiintoinen, että Villehän oli yksi voittajaehdokkaita, olisi ollut lyhyelläkin matkalla, mutta hän halusi tulla haastamaan Hännisen Harrin tähän kisaan, ja se on ihan mielenkiintoista nähdä. Nyt on juostu tuollaiset 4,5 kilometriä runsaat ja pientä eloa ryhmään syntyy, nimittäin Harri Hänninen on nykäissyt ja selkeästi tässä ryhmä alkaa hajota. Harria pystyvät seuraamaan siinä Ville Hautala ja viime vuoden mestari Visa Ortenvuori. Ja sieltä sitten tulee muutaman askeleen perässä muun muassa Petri Kuusinen ja Juuso Rainio, niin. Mutta ihan selvästi Harrin nykäisy teki tehtävänsä. Kyllä, porukka rupesi taas kasaantumaan tuossa 3,5 kilometrin kohdalla ja Harri 4,2 kilometrin kohdalla nykäisi ja se aiheutti heti joukon hajoamisen. Ja siellä vilkkuu myöskin Timo-Pekka Kalermon pää, joka oli tässä kärkiryhmässä mukana, mutta nyt on joutunut hieman antamaan periksi. Ja Harri Hänninen jatkaa edelleen tiuhaa tahtia. Hyvä, Harri. Ja vaikeuksia siinä tuntuu olevan jo Ville Hautalalla ja Visa Ortenvuorellakin. Kyllä, Harri pisti suuren vaihteen päälle ja tässä alamäkiosuudella niin näyttää hieman tulevan muihin eroa. Ja tässä tulee sitten tämä melkoinen nousu. Oikeastaan tämän radan ainoa nousu ja tähän puskee tietysti Harri tiukasti tikaten ja yrittäen tehdä eroa hieman lisää. Pieni myötäle sen perään, mutta ei tuossa nyt ole kuitenkaan vielä kuin tuollainen 6-7 metriä. Elikkä selvästi näkyy kyllä, että Ville on ehkä ainut, joka siinä vielä on niin kuin lähdössä Harrin vauhti, että muut taitaa hiukan jo antaa periksi. Numero 4 siis on Petri Kuusinen, Harri Hänninen, Ville Hautala, Visa Ortenvuori, Petri Kuusinen ja Juuso Rainio siinä kärkiryhmä. Ville, et kantaa, älä anna peli, et kantaa, kyllä sä pystyt. Urheiluliiton toimitusjohtaja Antti Pihlakoski seurasi siinä, kuinka miehet ovat viimeisellä kierroksella. 12 kilometrin kilpailu on ratkeamassa. Harri Hänninen on ollut viimeiset kilometrit koko ajan irti. Parhaimmillaan hän on johtanut seuraavaa ryhmää 12 sekuntia. Mutta nyt näyttää siltä, että Juuso Rainio kiskoo sieltä hampaa tirvessä. Koko ajan hieman rakoa pienemmäksi. Juuson vierellä Petri Kuusinen ja muutaman askeleen heidän takanaan tulee Ville Hautala, joka on juuri saanut antaa tälle kaksikolle periksi. Kyllä.
kympin väliaika oli Harrille 30.04, eli se on erittäin kovaa, mutta siinä on kuitenkin käynyt niin, että kolmas kierros, jonka Harri teki ratkaisun, niin se meni 5.50 ja seuraava kierros 6, ja nyt edellinen oli 6.06. Vauhti on kuitenkin Harrin osalta koko ajan hidastunut, ja se on antanut tietysti mahdollisuuden kuusiselle ja